Mitä ovat säteily ja loppusijoitus? Säteilyllä on arkipuheessa negatiivinen kaiku, vaikka säteily on luonnollinen osa meitä ja ympäristöämme. Säteilemme itse ja saamme säteilyä jatkuvasti esimerkiksi sisäilman radonista, rakennusmateriaaleista ja avaruudesta sekä ravinnosta. Päivittäin käyttämämme elektroniset laitteet, kuten myös jotkin terveydenhuollon tutkimuslaitteet, säteilevät. Tämäkin näyttö, josta videota katselet, altistaa sinut säteilylle. Säteily on siis luonnollista, eikä kaikki säteily ole vaarallista. Olennaista on altistustapa, altistusaika ja säteilyn määrä. Säteilyltä on itse asiassa helppo suojautua. Tarpeeksi pitkä välimatka, lyhyt oleilu säteilylähteen äärellä tai riittävä määrä materiaalia välissä vähentävät säteilyn vaikutusta. Ydinsähkön tuottamisessa käytetyn polttoaineen säteilystä puhutaan paljon. On totta, että käytetty ydinpolttoaine säteilee. Siksi sen eristämistä ympäristöstä on Suomessa tutkittu pitkään. Puhutaan loppusijoituksesta, eli siitä, että käytetty ydinpolttoaine sijoitetaan niin, ettei siihen voi törmätä vahingossa. Loppusijoitus voi vaikuttaa salaperäiseltä ja vaikealta, mutta se on oikeastaan aika yksinkertaista. Näin se tapahtuu Olkiluodossa. Käytetty ydinpolttoaine asetetaan kuparikapseliin, jossa on valurautainen sisäosa. Kapselin sisäilma korvataan suojakaasulla ja se suljetaan. Kapseli kuljetetaan yli 400 metrin syvyyteen peruskallioon louhittuun loppusijoitustilaan. Kun kapseli on paikoillaan, se ympäröidään paisuvalla bentoniittisavella. Lopuksi tunneli suljetaan. Vähempikin riittäisi, sillä jo muutama metri pelkkää kalliota pysäyttäisi säteilyn. Vaatimuksena on kuitenkin, että loppusijoittaminen tehdään siten, ettei siitä tarvitse huolehtia jälkikäteen. Moninkertaisen suojauksen avulla varmistetaan, että loppusijoitus kestää kaiken maan päällä tapahtuvan ihmisen toiminnan ja luonnonmullistukset, ja ettei säteileviä aineita pääse luontoon tai ihmisten ulottuville. Nyt tai tulevaisuudessa.